Toivottavasti. Totta kai me lähdetään voittoa hakemaan. Ei missään nimessä vakiokokoonpanoa. Muutoksia on taas luvassa ja toivottavasti tänään kirkastuu kentälliset, mutta luultavasti vasta perjantaina ennen peliä tiedetään millä viisikolla mennään. Tulee jonkun verran junnupelaajia. En osaa oikein suhdetta vielä hahmottaa. Tosiaan tuossa harjoitusten jälkeen katsotaan, että kuka edes pääsee paikalle ja minkälaisilla viisikolla mennään, mutta junnareita tulee olemaan ehdottomasti pelissä, niin kuin aina. No, pakkohan se on ollut vähän tyytyväinen. Kuitenkin kokoonpano on vaihdellut joka peli, ei ole oikein päästy treenaamaan viisikoilla. Toisaalta olisi voinut mennä paremmin, oltaisiin voitu voittaa pari matsia enemmän, mutta helposti oltaisiin voitu häviäkin. Se on niinku ihan tyydyttävä ja melkeinpä hyvä arvosana antaisin. No, kyllä mä luulen, että vantaalainen joukkue tullaan näkemään piikkipaikalla. Mikä se näistä hyvistä vantaalaisjoukkueista on, niin se tosiaan näkee sitten maaliskuun alussa puolessa välissä, mutta ehdottomasti vantaalaiset on mukana siinä taistossa.